Ja näin, tervetuloa seuraamaan Dead Space pelaamista Saloro, mutta tällä morjesta, mikä oli tämä äänislangidingi, I don't know. Anyways, jatketaan. Jatketaan, vähän se hoideltiin tossa. Ennen kuin minun hiiri näköjään kuoli. Niin, hoideltiin tossa upgradeaamista aika paljon. Hei, mouse please, voi hemmetti. Hei, no niin, paljon parempi. Minun hiiri meinasi tehdä kuolemaa. Joo, niin, lähdetään jatkaa. Piti vaihtaa hiireen paristot näköjään. Goddammit. Meinaa kuolla kesken kaiken. Niin hyvä, että tuli nyt laitettua homma hetkeksi tuossa aikaisemmin paussille. Olisi jatkanut eteenpäin, olisi tullut monstereita, niin olisi voinut käydä huonosti. Pum! Joo, sinne vaan. Kai me mennään tonne. Joo, sinne mennään. Oo, mä käytin helti. No ei se haittaa. Mullahan yksi puuttukin siitä. Hello? Hei, sinä tulet minun mukaan! Come with me, boy! Mene sinne benchille. Mene istuskelle. Noin justis. Hohoi. God damn this. Teamwork! Teamwork as it best. MOI! What the fuck is this? En tiedä. Enkä tykännyt, että siellä joku hiippaili tuolla aikaisemmin. I didn't like it at all. Kuka ja miss? Hello? Täällä on. Älä kolistele liikaa. Otetaan täältä yksi health pack mukaan. It might come in handy. Onko siellä muuta? Ei oo. Holy shit. Joku siellä murisee jossakin. God fucking damn it. Kuka murisee ja missä? MOI! Mitä mies! Elia! Tuo mulle. Minä huuan sulle. 10 elikkä. Hold on, eikö mä mukaan upgradeannu, että siihen mahtuu enempi? En mä sitä vielä tehny, niin joo, niin joo. Muistelin väärin. Thank you. Joo. Hello. Let me take this thing here. Thank you. Huhuhuhuhu. Really? That doesn't look nice at all. Sinä sieltä pois. Ei emmä! Mä halusin tuon miehen tuolta. Go away, my child! Tuhlasit sitten yhden panoksenkin. Hienoa työtä. Joo no, se on vaan yksi panos. Hyvä, ettei enempää. What is this? Pull down. What? Science! Ei mitään haju. I'm doing stuff. Moi! Pikkusia! Reloadappa siinä vaiheessa. Please. Please leave me alone. Anything? Nope. En tiedä miten noita pikkusia vastaan pitäisi tapella, mutta minä näköjään nyt niitä vaan ammuskele. Voiko niitä muulla tavalla voittaa? I do not know. Medipack, kiitos. Thank you, kind sir. Okei. Okay. Tutkimusmatkailua. Mennäänkö me viha vielä tonne? En oo ihan varma. Käyn kahtoo, koska täällä taisi olla yksi alue, missä mä en käynyt aikaisemmin. Haluan nimittäin
varmistua siitä, että mulla on tarpeeksi panoksia ja kaikkia. See? There's something here. Oh. Mitä siellä on? Onko siellä jotain? Creditskö siinä oli? Oh, come on. What is it? Panoksia? Kyllä, kiitos! Ja siellä on... credits. Money. Joo. Kyllä. Kaikkia ölleihän täällä on tuota, niin joo. Mennään äkki. Mennään tänne. Täällä on kiva. Täällä on tapettuja ölleja, niin ne on kivoja. Ne on paljon kivempiä. Oh shit son, come on. Hello? Siellä on jotain science stuffia. Mitä vittua? Hei, siinä oli se ruumis tossa, mutta sitä ei ole nyt siellä, niin... You are fucked now, mother turkey! Onko kaveri hukassa? Onko? Kuinka paljon saatat penaltia vastaan? Oliko kaveri hukassa, häh? Tais olla. Fuck you! Ei saakeli! Opit olemaan. Well, that was well played. Thank you, bye bye. Minne? Tonne! Ajaa! No, minä tallennan. Minä tallennan, koska minä olen taas vähäsen päässyt eteenpäin ja tappanut ölleä. Tallennetaan ensimmäisen. Sure, that is good. Oh, fuckballs. Joo. Kaveri hukassa, onko? Nice. Eli me varmaan... oltais varmaan tuonne menty takaisin vasta myöhemmin. I don't know. Käytiin jo nyt ottaan tuo kaveri päiviltä. Siellä oli... Oliks siellä Stasis? Siellä taisi olla Stasis, mutta mä en sitä vielä käytä. Jos sattus tulee vaikka Stasis semmonen Richard-seinä vastaan, niin ei tarvi käyttää ihte. I hope. Moi. Reloadataanpa tässä välissä. Hätkinen. Tonnehan mun pitää mennä. Onko se tonne? Joo. Kuuluu latinaa ja askelia. That sounds so wrong in so many levels. Latinaa ja askelia. Kuka täällä lätisee? Siinäkö sä olet? What the fuck are you doing? Joo. Voisin vaikka heittää tätä käsiin. Lopeta! Ei ole hauskaa. Fucking enough! No bugaa siinä. See if I care. Okei, nyt minne täällä mennään? Älä nyt sano, että me mennään tuolla vitu hissillä. Voi vittu, me mennään tuolla vitu hissillä. Mennään sillä hissillä, jee. Yeah. Hitch a ride. Yeah! Nothing can go wrong! Monestiko kuolla? Arvauksia kehi. Koska on aika varma, että täällä... pomppii paskaa niskaa. Menisikö nopeampaa? Any day now. Ei mitään haittaa, vaikka kuinka paljon tulisi keivoimia, mutta men nopeampaa. Please. Oh shit! Vitun iso ja vihaisen kuulonen. Moi!
No niin! Reloadi siihen paikkaan! Ei oo enempää! Ei oo enempää, voi vittu! Run! Go! Käytä helttiä, go! Can I go? Can I go? Can I go through here? Can I go through here? Fend and fucking fight! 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 Ei ole enempää helttiä, ei vittu! Saatana vietä! Juomatauko siihen väliin ja hetkinen ja seis! Mä pystyn ne ottaan aikaisemmin nuo päiviltä tuolla ampumaan niitä, mutta ei mulla riitä panokset tuohon ei mitenkäänpä, eli mun pitää käydä kaupassa. That's the plan, ja mehän ollaan ihan kaupan vieressä tässä. Ei ollakin, please. Te tarvii liikaa juosta? No niin, mikä tuuri. No muistit, että mun pitää käydä kaupassa tässä, hei. Okei. Okay. Eli... Plasma Energy. Montako uskaltais ostaa? 1, 2. 2 on hyvä. Sitä 10 000 pyritään säästelemään. Joo, mennäänpä taas. Se reloadataanpa myöskin. Kuuluuko taas litinä ja lätinä? Hello? Joo, mä oon vissiinkin tässä vaiheessa jo ottanut ne monsterit ja tappanut. Kyllä vaikuttaisi rauhalliselta. Okei, okay, good. That is good to know. Eikö yhden yhtä panosta lisää missä? Ei oo. Eikä montako meillä niitä nyt on yhteensä? 14. Ja... 24. Kyllä, kyllä. Elikkä nyt ollaan valmiina tuonne tähtäämään, koska siellä ne odottaa ja vaakatasso. Pitäisikö... Jalat vai kädet? Jalat vai kädet? Käsillä ne tekee damakeen, mutta jaloilla ne juoksee kohti. Well, thank you, Watson. Kohta kuuluu murina. Noi! Niillä on nälkä ihan selvästi. Reloadi vielä, kun kerkii. Okei, ehkä siinä oli muutama. Vittu, sinä vieläkin hengität. No more! Die, you fucker! Die! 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 Ai, die, vittu! God damn it! Kun oli sitkeitä. God damn it, kun oli sitkeitä. Uusiksi vielä. Vieläkin. God fucking damn it. Huhuja. Hard mode is hard and that's what... Joo. Mietos 3! Holy fuck. Come on. Oh, please. Yritetään. Come on, please. Oh, kyllä, teillä on hirviä näläkä. Hungry for Isaac. Hold on, tuolla on räjähteitä. Oh! Come on. Joko kuolit? Kuole! Vittuustako sinä tuut? Kuole! Vittu!
Hirviä läjä lihaa, mutta meni se. Siellä oli räjähde. Se vähän helpotti tätä elämää. On onneksi kuteja. Huhhuh. Ajattelin, että onko uu käännös ja käydään hakkeen lissä. God damn you game. Joo. Mitä siellä on? Siellä on? Mitä siellä on? What is it? Plasma energy! That's what it is! Et sinä. Go away. Kun tuo. No et sinä! Go away, leg. Come on. Tuo! Noi. Shut it, Danvers. Shut it. Engineering log. What? Temple reporting. Someone has shut off the fuel lines to the primary engine and damaged the valves in the process. They need to be repaired before I can reopen them, but we're running out of time. With the engine offline, orbit decay will begin in less than 10 hours. I just can't understand who would do this. If it's one of those crazy unitologist bastards, I'll break their neck. I said they were coming. We never should have let them live. Shut up, Danvers! Help me with the tools. Temple out. Yo! Never should have let them live. Cut them apart! Joo. Paljonko meillä on kuteja? 14 ja 10. 24 jälleen, alright. I hope it's good. Fine, good and dandy. Shit, son. Hey. Well, look at that. It's a power node! Mistä sinä tulet mukka? Careful. Ei kolistella tätä liikaa. Just in case someone might... What this? Tuuks sä selkä? Tuuks sä vittu selkä jossain kohta? Älä heittele sitä, please. Isaac, please. Joo. No. Come over here. No, tule sinäkin. Ja sekä haittaa. Up, up and away! Sitten siellä oli toinen kaveri. You there. Come on, boy. Come on. Älä jää siihen nurkkaan. Nurkkaa häpiämmä. Go back to the shadows. Sinne meni. What is that? Ripper. Schematic Ripper. Varmaan jonkinlainen ase. Kuulostas ainakin tuo. Ripper. Fucking Ripper. Ja fucking Rue. Joo, moi. Get them credits. Voi että teitä on täällä paljon. Paljon siivottavaa. Hei, come on. Kyllähän minä teet täältä siivuon pois. Minä en halua tänne mitään sakeli. Ultimaattisia öllimöllejä. Öttömönkiäisiä, niin kuin oli hirveä nostalgia, että joku kommenteissa sanoi öttömönkiäinen. Pahoittelut, en muista nimeä, mutta muistan kyllä, että öttömönkiäinen oli sillä, että oh my lord, löysin sielun veljeni siskoni. Joku muukin käyttää öttömönkiäinen sanaa. Ei ihan niitä aika moniikin, joka käyttää in real life kavereita, mutta siis... Niin. What is it? Stasis. What is that? Se on vahtosamme. Cool beans. Joo. Onko meillä nyt niinku kaksi tommosta... eikö ookaan. Meillä on yksi. Mihin me toinen jätettiin? Me varmaan sitä sitten otettu mukaan viime kerralla, kun jossain vaiheessa kuoltiin. No well fuck. Välitallennusäkki. God fucking damn it. Välitallennus. Oo, tallennetaan... Tuo. Joo, se on hyvä. Accept. Yes. Tiedättekö mitä? Meillä on episodi kasassa. Koska en mä ajatellut, että mä noita leikkaan pois noita kaikkia feilaamisia taistelukohtauksia, mitä tuossa uusintoja pari tuli, mutta ei se on niin justiinsa. Suurin piirtein puoli tuntia mennyt jälleen kerran. Oletettavasti. En tiedä. Voi olla, että on mennyt vähemmän. Mutta tuo näyttää, että mä nyt on tunnin rekordannut. Niin siinä on kaksi jaksoa. Joten juu, ensi kerralla kun palataan Dead Space-pelaamisen pariin, niin homma jatkuu täältä.
Uusia vihollisia tavattiin. Herra estäs kaksi uutta vihollista. Ainakin kaksi. En tiedä mitään kaikkia. Ja Bunchille menossa saajan toi node käytettyä. Sitten ehkä lueta, että minkälainen ei, jos mennään kaupassa käymään, että minkälainen on tuo Ripper-ase. Koska tällä hetkellä en tiedä, että minkälainen se on, mutta mielenkiintoisen kuulunen. Kahtua vähän se, että jos se olisi semmoinen oman tyylinen, koska sitä oman tyylistä toista asetta edelleen ehtii. Ja nyt kun miettii, että nämä ottaa sillai laajalla alueella damakee vastaan nämä viholliset, että niiltä saa raajat irti, niin mä veikkaan, että se Pulse Rifle, kun se olisi ollut? Että se ei välttämättä olekaan ihan se sellainen ase, mitä kannattaisi alkaa käyttämään. En tiedä, katsotaan nyt, mitä kaikkia aseita tässä tyyliin löytyisi, ja toistaiseksi opetellaan tätä nykyistä käyttää, mikä meillä onkin tässä. Mutta joo, ensi kerralla, kun palataan Dead Space-pelaamisen pariin, niin homma tosiaan jatkuu tästä. Tältä erää rymukittaa kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and out.